Mä teen paljon firmakeikkoja, yksityiskeikkoja firmoille. Ja useimmiten, kun tekee niin firmakeikoille, niin oman esityksen jälkeen on toinen esitys. Ja mä olin 2-3 viikkoa yhdellä firmakeikalla. Ja mun esityksen jälkeen oli sellainen esitys kuin Scandinavian Hunks. Mutta mä en tiennyt, mitä nämä jätkät tekee. Mutta Herra Jumala, nämä jätkät, ne on 2-metrisiä pitkiä, ne on täyttä lihaksia, ne on machoja, ne on tatuoituja, ne on vaarallisen näköisiä. Ja sit ne tanssi. Ja keskenään. Että hyvin menee, tralalala. Jumalauta, mitä paskaa! Mut useimmiten mulla on erittäin hyvä hermo. Mä olin 2 viikkoa Egyptissä lomalla. 2 viikkoa, 15 kertaa päivässä mä saan kuulla tämän saman asian. Where are you from? Mä saan from Finland. Mitä kuuluu, kukkuluru? 15 kertaa päivässä 2 viikkoa. Sillä viimeisellä päivällä se sama äijä kysyi multa, where are you from? Mä sanoin, I'm still from Finland. Mitä kuuluu, kukkuluru? Niin mä kysyn siltä äijältä, are you from Egypt? Se sanoi, yes. Mä sanoin, Allah Akbar.